Tässä videossa mä tuun näyttää teille, että miten pystyy löytämään timanttia, mistä korkeudelta se löytyy, miten sitä kannattaa kaivaa. Ja tosiaan mä tuun näyttää teille uuden todella hienon tavan, jolla pystyy nykyään kaivamaan paljon nopeampaa timanttia. Se on noin melkein tuplasti nopeampaa, mitä normaali tuota, kaivaminen. Ja vaan, se on Slinko, takaisin parissa. Tänään me ollaan tekemässä uutta tutoriaalia, tullaan näyttämään teille nyt tosiaan sitten, että miten timanttia kaivetaan. Ja jos joku ihmettelee, miksi mä oon täällä mun Let's Play-maailmassa, josta on tuttu näky teille, niin kertokaa toki. Ää, mä oon täällä Let's Play-maailmassa sen takia, koska kun me kaivetaan timanttia, niin mä en halua yhtään missata timantin kaivuusta, joten, joten sen takia mä oon täällä. Ja ensin perusteet läpi, että miten timanttia oikein kaivetaan ja mistä se löytyy. Ja tosiaan timanttiahan löytyy tosta noin Um, kerroksesta 12 alaspäin, noin kerros 5-12, niin sitä löytyy tota, niin kuin parhaiten. Ja mä voin jättää tuohon noin myös listan nyt että näkyvin, että mi mistä kaikkialta se löytyy. Mutta, koska myös kerroksesta 10 alaspäin alkaa laavat tulemaan tota, no, niin tänne Minecraftiin, niin kuin näkyy täällä jossain, niin kannattaa kaivaa sitä levelillä 11-12, Täällä on esimerkiksi tuossa kymppilevelle. Me ollaan tällä hetkellä täältä näkee tuolta vasemmalta, että X, Y, Z, niin Y on tällä hetkellä 11, eli korkeus. Niin tota, me ei haluta mennä yhtään sitä alemmas. Ja tää tosiaan me tullaan näyttämään nyt sitten, mä tulen näyttämään, että kolme eri tapaa, millä pystyy hakkamaan timantteja ja miten ne oikein toimii. Ja mä tulen testamaan niitä myös sit lopussa, että mikä niistä oikein on paras. Ja tota noin, niin joo. Mä tulen näyttämään nyt tosiaan ensimmäinen tapa. Mä tulen tekemään nämä kaikki tosiaan nyt levillä 11, koska mun mielestä 11 on paras leveli 100, koska sit saisit 11, 12 ja 10, ne on sellaiset kolme leveliä, millä kannattaa varmaan hakata, ja tota, joo. Ensimmäinen tapa, millä hakata, on ihan perus, varmaan monet tietää, eli hakataan tällaisia tota, kahdenkorkuisia maineja, josta sitten äh, löytyy tarvittaessa kaikkea mahdollista. Mutta tässä tosiaan, jos me käydään nopeasti teoriassa läpi, mitä tässä tapahtuu, on se, että kun tästä hakkaa yhden blokin, niin tähän tulee, oh, no timantti heti, okei, okay, tota no, niin tää ei ollut mikään suunniteltu juttu, mutta tosiaan, äh, tässä tulee yksi, kaksi, kolme, neljä blokkia aina esille, näitä timantteja mä en voi kyllä laskea mihinkään, mulla on itse tässä näissä sil touch mukana Silk touch mukana, jotta totana, niin mä saan sit laskettua oikeesti tota, niin oikein arvon tähän. Hei tässä nää nyt pojes, jotta, jotta tota, no, homma nyt lähtis käytiin. ne tuohon. Kun hakkaat yhden tällaisen aina tästä näin, niin sulla tulee 1, 2, 3, 4 uutta blokkia esille. Sama juttu, kun hakata tästä, tulee 1, 2, 3 ja 4 blokkia esille. Ja jotta tästä saisi hiukan tehokkaamman, niin on kehitelty sellainen tapa, missä aina joka kolmas kohta, niin sä hakkaat tällä tavalla aina tonne päin, jolloin Um, kun sä hakkaat yhden tällaisen blokin, no, ootko tosissas, et oikeesti, vit, mit, mut, niinku, mitä, okei, okay, tota, um. Hakataan nää nyt tässä näkökulmasta. Eli toisin sanoen, hakataan tällä tavalla aina tänne sivumalle, jolloin nytten kun sä hakkaat aina yhden blokin tästä näin, niin sulle tulee esiin 1, 2, 3, 4, 5 blokkia, uutta blokkia, jolloin sä saat paljon tehokkaammin hakattua. Eli jos sä haluat te tehokkaammin hakata kuin tällainen normaali mainaaminen, niin sä tulet aina hakkaamaan itsellesi myös tähän näin niin tällaisen pitkän tota, liudan ja katsot siitä, että näkyykö siellä timanttia, ei näy timanttia selkässäkään. Toisen suuntaan katsot siellä, että näkyykö siellä timanttia ja sielläkään ei näy. Mutta koska niinku huomaatte, se tehokas tapa olisi sillä tavalla, että hakataan aina yksi blokki kerrallaan. Minecraft 1.13 on tullut ominaisuus, että sä pysyt uimaan öö, vedessä, joka tarkoittaa, että kun sä hakkaat nyt tässä näin tällaista yhden korkusta tota, reikää, niin sä pystyt laittamaan tähän näin itsellesi vettä, jonka jälkeen sä pystyt menemään uimaan tähän näin. Ottamaan veden siitä pois, kun sä menet tänne näin. Sä menet tänne yhden kolon reikään, sen jälkeen saat tuolta veden pois, jonka jälkeen saat yhden tota, korkuisessa kolossa ja sä pystyt hakkaamaan tästä näin eteenpäin niin pitkälle kuin sä haluat ja tässä tosiaan voi laittaa myös vettä jolloin sä et tulla yhtään tota noin, niin, tätä rakennustilaa tai tätä tota, tilaa tässä sä saat joka kerta kun sä hakkaat yhden uuden niin sulla tulee aina 1, 2, 3, 4, 5 uutta blokkiin minkä sä näet joten tää on niinku uusi nopein tapa tota, mainata maan alla ja nyt niin kun tää käytiin periaatteessa teoriassa läpi niin mä ajattelin kokeilla tätä myös käytännössä että onko tää oikeasti todellista että se toimii mä tuun hakkaamaan 20 minuuttia jokaisella tällaisella tyylillä ja tulla vertailemaan sitten, että millaiset tulokset mulla oikein tulee näistä. Ja tota noin, niin joo, eikä mulla muuta kuin mennään kokeilemaan suoraan tätä vaan. Ja joo, annetaan tulla sitten puhua sitten, kun me ollaan saatu ne. Mä aloitin mun kaivamisen siitä, että mä lähdin aluksi hakkaamaan tätä perusnormaalia kaivausta, mitä mä normaalistikin teen, eli tätä kahden tunnelia. Ja tosiaan alussa mulla oli suunnitelma silleen, niin, että ensimmäiset 10 minuuttia mä tuun hakkaamaan kaiken mitä mä löydän, eli koalit, restoneet, ihan kaiken mitä mä löydän. Ja sitten seuraavan 10 minuutin mä tuun keräämään pelkästään näitä perusoreja, eli kulta, timantti ja rauta. Ja tota noin, niin mä itse en ottanut sitä erikseen mitenkään huomioon tuossa jutussa, mutta mä luulen, että se olisi vähän vaikuttanut näihin lopputuloksiin, jos mä sitten joman kokonaan ja muuta sellaista. Mutta tosiaan tämä meni ihan perustalleen tota tavallisesti tämä systeemi, niin kuin normaalistikin tällainen kahdenkorkunen mainaus menee, joten siinä ei sen erikoisempaa sen enempää. On. Ja seuraavaksi mennään sit kokeilemaan sitä toista tyyliä, eli kahdenkorkusta tornia tai kahenkorkusta tunnelia ja sitten niitä koloja, mistä yritetään etsiä tavaroita. Seuraavana mulla oli tosiaan vuorossa tämä tyyli, missä tullaan tekemään tällaisia kurkkausreikiä, eli tosi yhden korkusia tota, niin, niin, pitkälle kuin vaan saa tehtyä. Ähm, ja sitten hakataan tätä perus kahden linjaa muuten. Ja tosiaan tässä tekniikassa oli ideana se, että pystytään saamaan enemmän blokkeja näkyviin vähemmällä kaivauksella. Ja mun mielestä se toimii ihan hyvin, mutta ainakin mulla itselläni jo oli alussa vaikeuksia siinä, että mä en ollut tottunut tollaiseen tyyliin, joten mä luulen, että se hidasti, että mun piti kääntyä aina sivulta toiselle ja sillä tavalla. Ja mä sanoisin, että toi on ehkä ihan hyvä tyyli, saatte sitten tuloksista nähdä ja kertoa itse, että mitä olette mieltä, mutta tosiaan ihan hyvä tyyli, jossa opit sen ensiksikin ja sitten toinen, mikä hyödyttää on se, että jos sulla on hidas hakku, varsinkin alkupelissä se on mun mielestä kätevämpää hakata tolla tavalla, koska silloin se kääntyminen ei verrata niin paljon sitä hakkausaikaa, koska mun itselleni tässä oli tosiaan kyseessä timanttipikki, missä oli toi efficiency nelonen muistaakseni, jolloin ta hakkaa muutenkin jo todella nopeasti, jolloin toi kääntyminen saattaa hiukan verrottaa sitä hakkaamisaikaa, kun normaalisti saakkaisit kaksi blokkia kerrallaan tosi nopeasti, mutta tuossa sä hakkaat hiukan hitaammin. Ja toinen, minkä mä huomasin, oli sellainen, että mä vahingossa aina hakkasin timantteja tuolla mun peruspikillä, enkä esimerkiksi sillä silk touchilla, sen takia, koska mä tein tuosta yhden korkusta koloa, niin mä en ehtinyt reagoimaan siihen, että hei, tuossa on timantti, mä en ehtinyt pysäyttää sitä ennen kuin se oli jo mainannut sen. Joten no ehkä niin miinuspuolet tähän, jos alkaa miettimään jotain huonoja puolia, mutta mun mielestä mä saan ainakin enemmän periaatteessa niin kuin nähtyä kaikkia blokkeja ja muuta sellaista, eli jos sä saat tän hyvin toimimaan ja sulla on esimerkiksi Silk Touch pikki tai sit Fortune pikki, mitä sä käytät sun päähaskuna, niin silloin mun mielestä tää mainaustyyli on ihan hyvä käyttää ja mun mielestä parempi kuin se perustyyli. Ja päivänä mulla oli vuorossa sitten tää niin sanottu sukellusmainaus, missä mä käytän vettä aina hyväksi, että mä pääsen tähän näin tälleen yhdenkorkuisiin tota luolastoihin. Ja heti alussa mä huomasin, että tulee vähän ongelmia siinä, että kun mä hakkaan jotain oreja, niin sen jälkeen mun pitää aina laittaa joku katto siihen päälle, tai sitten yrittää päästä aina takaisin tuolla veden avulla tonne Ja mä huomasin ainakin mulla, koska mä en ollut tottunut siihen mainaustyyliin taas, niin mulla oli tosi vaikeaa välillä päästä tuohon yhdenkorkuisiin aukkoihin takaisin, mutta muuten toi toi mainostyyli oli mun mielestä todella nopea ja kätevä. Eli varsinkin, jos sä aiot hakata pelkästään esimerkiksi jotain timanttia ja etsiä sitä vaan, etkä aio ottaa kaikki ore, mitä löytyy, niin silloin toi on todella nopeeta, koska sä pääset paljon enemmän blokkeja läpi niin kuin pienessä ajassa. Ja tosiaan pikkuhiljaa, kun mä pääsin tuota hakkamaan myös, niin mä oppisin myös sen, että miten tosta pääsee aina sisälle. Mä tuun tässä näin pikkuhiljaa, niin kuin näette kohta, niin tuun tota noin, niin oppimaan sen homman ja pääsen paljon nopeampaa aina mukaan tuohon noin taas yhden paikkoihin. Eli mä sanoisin, että tää on todella kätevä tapa, varsinkin josta nyt sit harjoittelee siihen, että pääsee aina takaisin tuohon noin yhden aukkoon. Ja sitten just esimerkiksi, jos sä et hakkaa mitään muuta kuin sitä timanttia, niin silloin sun ei tarvi niin usein mennä pois siitä aukosta niinku itsessään. Ainut negatiivinen tässä oli vähän sama, mitä oli tuossa noin tota edellisessä mainostyylissä, niin oli se, että mä vahingossa aina saatoin timantin hakata mun normipikillä, mikä on mun nopea pikki, mutta siinä ei mitä Fortune tai muuta, niin se on ehkä huono puoli siinä mielessä, että, että sitten tulee turhi niin hakkauksia tai että timanttia sä et saa siitä tarpeeksi niin kuin resursseja, mitä sä normaalisti saisi esimerkiksi sillä Fortuneella. Mutta muuten joo, ihan hyvä tyyli, ehkä jos sä oot käytät niinku jotain beaconia ja sellaista nopeat pikkiä, niin silloin tää ei sovi siihen, koska sä et pysy enää tuon pikin perässä. Eli totta kai mun tota noin, juoksunopeus on tuossa noin nytten niinku nopeampi, mitä normaalissa mainauksessa, mutta sitten jos sulla on joku tosi hyvä haaste esimerkiksi tai sellaista, niin silloin ää, mä sanoisin, että toi ei ole niin hyvä tyyli, koska sä pystyt hakkaamaan enemmän blokkeja niinku nopeammin, jos sä niinku hakkaat silleen silleen tota noin, niin, öö, nopealla pikillä. Mutta joo, kaiken kaikkiaan tosi hyvä tyyli mun mielestä. Kannattaa kokeilla, jos te koskaan kokeilu. Meitä kyselyt on oikein jos Oletteko joskus kokeillut tota dive miningia? Toki se on niin uusi, että voi olla, että suurin osa ei edes tiedä sitä. Voi jättää kyselyä siihen just, että tiedättekö vai oletteko kokeillut ja muuta sellaista. Parasta tapa, mitä mä huomasin, että pääsee takaisin tuohon noin yhden korkuseen tota, luolastoon, on sillä tavalla, että siihen luolaston suulle sä laitat yhden blokin alaspäin vielä kaivat, jolloin siinä on kahden korkunen kohta, missä sä seisot, ja sen jälkeen sun naama korkeudella menee se yhen korkunen, tota kaivaus ja sen jälkeen sä sinne vesi sinne niinku kaivaukseen sisään jonka jälkeen se valuu sieltä sun jalkoihin ja sitten sä pääset helpommin siitä uimaan ja tota noin niin joo tää loppu oli myös aika hassu näköinen, kun mä seisoin periaatteessa niinku jaloillani tuossa jostain syystä niin mulla ei näkynyt toi pää mutta se nyt on tollanen pieni, pieni juttu mikä ei vaikuta mun mielestä tohon niiden mainaamiseen ja muuta sellaista mutta, mutta joo varmaan se mitä kaikki on odottanut on sitten nämä tulokset joten mennään seuraavaksi sitten niihin Eli nyt niin me tosiaan ollaan kokeiltu kaikki näitä kolme eri mainaustyyli Meiltä löytyy perustyyli, selkemet löytyy tää tyyli, missä kurkatti aina silleen äh, pikkusen reunoille, selkeämmät löytyy tää äh, sukelustyyli. Ja aloitetaan tästä perustyylistä. Mulla on tässä jaottu silleen, että mulla on aina arvoesineet ja sen jälkeen mulla löytyy nämä arvottomat esineet. Niin kuin huomaatte, nämä on melkein täynnä tässä näin, eli hakattiin aika paljon turhaa tavaraa. Toisaalta, äh, jos tarvii jotain tällaista koblestonia tai muuta, niin m, sitä sitten saa ainakin tällä tyylillä tosi helposti. Ja tästä kun Arvoisin, että me löydettiin 20 timanttia plus 1, minkä mä vahingossa hakkasin ähm, täällä Normipiikillä. Sen jälkeen me löydettiin noin puolitoista stackia ironoreja, löydettiin äh, stäkki periaatteessa restoneja, vähän tota ja sen jälkeen äh, puolitoista koaloreja, ehkä vähän vajaa puolitoista stäkkiä, vähän päälle tota ironiin. Ähm, ja tota noin niin, joo, kultaa ei löydetty ollenkaan, mutta se ei periaatteessa haittaa tässä kohtaa. Se ripu vähän tosiaan, että kuinka paljon hakkaa. Mun mielestä 20 minuuttia oli ehkä vähän lyhyt aika. Siihen, että ö, pystyy ihan täysin Vertailemaan Sillä seuraava, mikä me löydettiin, on tämä seuraava arkku. Tämä oli tosiaan nyt sitä kurkkaustyyliä. Ja tässä tosiaan meillä on suunnilleen yhtä paljon timantteja, no itse asiassa aika paljonkin vähemmän. Meillä on niinku vähän päälle puolet sen verran, mitä oli tuossa toisessa. Eli toisin sanoen, tuossa noin niin tossa meillä on 20 ja tuossa meillä on 10 periaatteessa. Tim, äh, kultaa meillä löydettiin vähän enemmän, me löydettiin 30 tuossa toisessa löydetty ollenkaan. Sen äh, ironia meillä on aika tarkkaan saman verran, jos tästä katsoo, tuolla oli 44 tässä oli 42. Eli sitä löydettiin aika tarkkaan saman verran. Sen nämä muut, äh, ehkä suurin ero on me löydettiin emeraldia, toisaalta emeraldia se riippuu ihan vaan mistä hakkaa. Eli sitä mä en mun mielestä ainakaan vertailisi ollenkaan. Koaloreja, se oli sellainen, mitä me löydettiin paljon vähemmän tässä toisessa, mutta sekin on sellainen, niin kuin, että jos osuu oikein isoon koal sen Ä, tota, suoneen, niin sen jälkeen totta kai koali löytyy enemmän. Ja sitten okay. näitä, näitä tuli aika paljon vähemmän, niin mä sanoisin sille, että tämä tyyli ä, toimii ainakin alkupelissä tosi hyvin, jos vertaa tähän toiseen tyyliin. Eli täällä saa tosiaan hakattua ehkä enemmän siinä mielessä, että ä, jos ei ole liian nopea se pikki. Eli alkupeliin mä suosittelen ainakin tätä kurkkaustyyliä. Selkeämmät löytyy tämä sukellustyyli. Tässä sukellustyylissä me saatiin aika paljon vähemmän kuin missään muualla. Näitä me saatiin aika saman verran, mitä tässä näin, mutta tota noin, niin tätä niin kuin tosi paljon vähemmän. Ja mä luulen, että se johtuu täysin siitä, viisas meillä on timantteja periaatteessa sama verran, mitä meillä oli tässä näin. Ja tota, muuten, muuten ne on aika paljon vähemmän. Kuoli löydettiin aika paljon enemmän kuin tässä esimerkiksi, mutta sitten taas täällä alussa meillä on aika täsmälleen sama verran kuin tässä. Ja tosiaan, mitä mä olin sanomassa, niin johtuu varmaan siitä, että suurin osa ajasta me jouduttiin ongelmiin siinä, että miten me päästään näihin koloihin sisään. Mutta tosiaan se, mitä mä nyt löysin, oli se, että kun sulla on tollanen kolo, niin silloin tähän pääsee todella helposti sisälle. Eli jos mä tekisin uudestaan tän, niin mä luulen, että mulla tulisi vähän erilaiset tulokset. Ja tosiaan tässä mä sanoisin myös, että jos sä haet vaan jotain tiettyä, esim. timanttiorea, niin silloin se menee paljon nopeampaa, koska mulla meni kuitenkin aika paljon turhaa aikaa siihen, että mä hakkasin näitä koaloreja, hakkasin näitä nironeita ja muuta sellaista, niin siihen meni turhaa aikaa. Eli jos mä nyt pitäisi alkaa sitten suosittelee, mikä näistä on paras, niin mun mielestä nämä kaikki sopii omiin tilanteihin. Eli ensimmäiseksi mä sanoisin, että tämä keskimmäinen, eli tuo kurkkaustyyli ja tämä sukellustyyli, molemmat sopii alkupeliin ainakin todella hyvin. Eli jos sä osaat käyttää tätä sukellustyyliä, niin mä sanoisin, että se on paras. Mutta jos sä et oikein osaa päästä silleen niin kuin helposti tällä vesipuketilla tänne näin ää, koloihin, niin silloin mä suosittelen mieluummin tätä kurkkaustyyliä, koska siinä sitten sun ei tarvi alkaa säätää ton veden kanssa. Mutta jos sä osaat tehdä silleen, että sä pääset helposti sukeltamaan, niin mä suosittelen tätä sukeltamista kokeilla ainakin. Ja tota niin sitten jos sä haluat tosi paljon taas muuten vaan palikoita, eli jos sä oot rakentamassa sen esimerkiksi jotain linnaa ja sä tarvit tosi paljon noita ja muuta sellaista ja yleisesti vaan kaikkea, niin silloin mä suosittelen tätä perustyyliä, koska siitä sä saat oikeasti tosi paljon koblesone ja muuta sellaista, niin tää sopii sellaiseen todella perus niinku tyyliseen, jos sä tarvit paljon tavaraa ja sitten myös, jos sulla on esimerkiksi just tota noin, niin tässä näin efficiency vitonen esimerkiksi ja löytyy beaconi, mistä sä saat vielä haastetta lisää, niin silloinhan sulla on tosi nopeeta hakata, niin silloin myös tällainen perustyyli sopii mun mielestä tosi hyvin. Ja tota noin, niin joo, kertokaa tekin vielä kommenteissa, mä jätän tonne oikealle ylös kysely, että mikä teidän mielestä näistä on paras Ja voitte myös perustella tonne alas omiin mielipiteitä, jos te olette kokeillut näitä muuta sellaista Ja muistakaa että sitä tykkäystä, jos te tykkäätte tällaista tutorial videoista, kertokaa toki jos haluatte nähdä näitä lisää Ja eikä mulla muuta tällä kertaa, me tullaan näkemään seuraavissa videoissa, Siinä se on Moi Ka!